Ylivieskan kaupungin kotiseutujuhla on kolmena viime vuonna tilannut tällaisen teoksen, joka kertoo paikallisesta henkilöhistoriasta. Tänä vuonna on tullut kuluneeksi 100 vuotta Pietari Päivärinnän kuolemasta, ja sen takia tänä vuonna tämä meidän esityksemme keskittyy Pietari Päivärintaan tähän monitoimiseen mieheen, jolla oli 12 ammattia ainakin, joista yksi muun muassa, taikka tärkein, lukkari ja musiikkikasvattaja. Ja tämän tarinan me kerromme tanssin keinoin ja musiikin keinoin ja sanan, sanan keinoin. Ja meillä on toteuttamassa tätä Kanssani tanssitaiteen edustajana Jokilaaksoista, Haapajärveltä, Pyhäjärveltä ja täältä Ylivieskasta tansioita ihan pienistä lapsista aikuisiin saakka. Sen lisäksi musiikkipuolella Risto Savela ja Riikka Ylikotila ja sitten Leikin ja aikuisroolinkin muodossa Marja Lempola, ylivieskalaisille kovin tuttuja kaikki. Me kerromme sekä tämän Pietari Päivärinän omasta elämästä että hänen suuren perheensä vaiheesta pienin tuokiokuvin ja sillä tavalla, että siellä myös huumori kukkii, mutta myös surullisia ja vähän järkyttäviäkin osioita on. Tanssi on erittäin mukava tapa tehdä tarinoita, kun sitä varsinkin höystetään hyvällä musiikilla ja sanan, sanan voimalla. Tämä tapahtuma on Ylivieskatalo Akustiikassa kello 14 lauantaina 3. Päivä elokuuta ja ohjelma kestää noin puolitoista tuntia. Tervetuloa!